Anna mulle tikkali. Anna mulle tikkali. Anna mulle tikku kalamelli. Ei. Syö paskas. Sori, et mä oon myöhässä. Mitä täältä kuuluu? Jätket panee mun vaimoa täällä. Mitä sitten? Sitä on pannut koko kylä. Ai niin. Tuu nyt pois sieltä. Sä oot jauhanut paskaa koko päivän. En mä oikeesti tarkoittanut. No niin, terve. Oi. Se olikin väärä juttu taas. Ei tää tommosia pitänyt katsella Niin että... Tervetuloa taas tänne. Mihän mä jäinkö? Ai joo. Niin, tervetuloa takaisin tänne. Seuraavaksi tulee oikeesti tällainen huipentuma juttu, että päästään takaisin tonne talvisiin maisemiin ja kylmiin viimoihin ja antamisen iloon ja intamisen aloon ja miten se meni. Okei. Tervetuloa! Teitä onkin jo odoteltu. Peremmälle. Päivä. Anna sinä, Tonttu, täällä pojalle lahja, niin minä menen tonne toisaalle antamaan äitille vähän toisenlaisen lahjan. Mennäänpäs nyt tästä. Oi. No, mikä on pojan nimi? Sami. Laitta Sami. Joo. Sami. Mulla onkin täällä tämmönen erityinen lahja tälle Samille. Täällä kun tätä säkkiä vähän kaivelee, niin täältä se löytyy. Nyt täytyy lärpätä. Tämmönen poliisiauto, kato. Onkskin hieno? Tämmöstä mä oon aina halunnut. Joo, okei. Saisko sitä vielä käsipäin? No, päivää. Taas. Tää on tosi kiva. Ui. Nyt tuli kyllä äkkilähtö, että nyt pistät kaikki Mitä? Parta tippuu. Pistät kamat pakettiin ja sitten mennään saman tien, että on lahjat pussiin ja nyt mentiin. Hopi nyt sieltä, tule nyt sieltä. Nyt tuoksiksi. No kuule, mitä me sieltä tolla tavalla lähettiin, että piti lapselta kiristää lelu kädestä ja kaikkea. Mikä tulee? Sillä oli muna. Oi. No niin. Tämänkertainen Jontit-ohjelma oli tässä jo. Olen kyllä edelleenkin sitä mieltä, että tuo Raimo on täysin homo ja voitte kysyä vaikka sitä hänen äidiltään. Kiitos, poikki.
Pojat hei! Miten täältä pääsee pois?